Tällä videolla opit pronominit joku, jokainen, kaikki, kukaan, ketään, ei kukaan, jotakin, kaikki, mitään, ei mitään. Suomeksi ja englanniksi. La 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 la. Listen, somebody's singing. Body ja one-loppuiset pronominit viittaavat henkilöön. Somebody, someone. Joku. Everybody, everyone. Jokainen, kaikki. Anybody, anyone. Kukaan, ketään. Nobody, no one. Ei kukaan. Jos sen sijaan viitataan esineeseen tai asiaan, kuten lauseessa I can't see anything, pronomini päättyy thing-sanaan. Thing-loppuiset pronominit viittaavat esineeseen tai asiaan. Something, jotakin. Everything, kaikki. Anything, mitään. Nothing, ei mitään. There is someone behind the door. Henkilö on oven takana. I have something for your birthday. Minulla on joku asia tai esine sinun syntymäpäiväksi. Nobody can run as fast as a cheetah. Kukaan ei voi juosta niin nopeaa kuin gepardi. Nothing can stop you learning English.